No niin, eli tämä tai nämä muutamat sivutehtävät nyt tähän videoon ja sit vois olla tämän päivän pelaamiset paketissa. Can I help you? I believe you can. I'm Sophronia, by the way. And I need help from someone who's at least a fifth year. Are you familiar with Herodiana Byrne? Don't answer that. Of course you're not. No one seems to know of her but me. She's only the single greatest Depulso master of all time. Even taught at Hogwarts, briefly. She was just good at casting a spell. No wonder I've never heard of her. Perhaps you didn't hear me. I said, the single greatest Depulso master of all time. I often read about great witches in my limited free time. There are many. Whilst reading about her, I learned that she built a secret Depulso training room here at Hogwarts. But in typical clever Herodiana fashion, one cannot access it unless one knows Depulso, which of course, third years aren't taught. And you're a third year, so... Quick one, aren't you? According to what I've read, her signature outfit may still be there. I would love to see it. Would you get Herodiana's signature outfit and show it to me? How did Herodiana Byrne become famous by casting Depulso? She once saved orphans from a wild Graphorn by banishing it over Stonehenge. That's on Salisbury Plain. She once banished a meddlesome dark wizard all the way to Durmstrang while she was in the Alps. That one may have been exaggerated, but lots of the stories about her certainly aren't. What ended up happening to Herodiana Byrne? In her later years, she taught at Hogwarts, but only for a short while. Just long enough to build a secret hall, it appears. Then one day, she just disappeared. Some say she actually banished herself. No one knows for sure. If you tell me where to go, I'll see what I can do about it. Simply go to the Hall of Herodiana. It's at the base of the Defense Against the Dark Arts Tower. There, you'll find a series of Depulso puzzles, concealing pieces of Herodiana's ensemble. Very well. I shall let you know if I find anything. I can't wait to see Herodiana's famous ensemble. Perhaps I'll make myself a copy. Suppose I should look for that secret hall Sophronia told me about. It does sound interesting. You already know the next of every goblin rebellion that hasn't even happened yet. Good to stay in top form. Then I shall thank you both at the same time. That rebellion. What? Why? Because we shall hear each other. Then we'll know the answers. Oh, that is good playing. I need to take time. This must be the entrance to the Hall of Herodiana. Oi, boy, boy. The Hall of Herodiana. Better go inside and find those puzzles. Revelio!
Sophronia said she was. Reset everything. Good to know. That chest looks interesting. That wasn't too hard. I wonder what's next. Revelio. Revelio. Thank you.
Ai oi oi, mieti mieti. Kuolla minä. Tossakin oli ihan tarpeeksi. Rebellion.
Rebellion. Voi, voi, voi. Rebellion. Tää nyt näin vaikee on. Miten mä saan sen niinku... Thank you.
Bruh, mä en ymmärrä, mitä tässä pitää tehdä. Voi saamperi. Oho, hups, väärä. Mä en niinku... Miks mä en voi vaan tehdä niinku... Miks mä en voi olla tän kyydissä? Tuohonhan ei voi edes. Miksi tääkin aina menee tähän? Aha, hups. Ootas, onnistuisko tää?
mut. Ei se hyppää noin kauas. Vai hyppäiskö? No niin, sit vielä toi se. Ei hitsi. Nyt jos mä menen. Ehkä mä keksin tän. Tuntia. Ei mut. Oi ihana, vihdoin. Kyllä siihen hetki meni. Mä jo ajattelen, että en pääse ikinä. Oi. No ehkä tää video voi olla nytten lyhkäsempi. Mä teen pelkästään ton, tai siis tein. Koska tossa nyt meni sen verran aikaa, että... Ai niin, mullahan on nyt se toi... Aloha Moora 2. Eihän toi ollut yhtään sen vaikeampi. Oi ihanaa, ja yks tommonen. Mulla on jotain. Uh-huh.
Sophronia, I solved all the puzzles in the Hall of Herodiana. Incredible! Then you found Herodiana's outfit. May I see it? Of course. Behold. Oh, how grand! You look as majestic as Herodiana herself, the greatest Depulso master of all time. You're my second favorite hero! Alohomora. Mutta, mitäs mä ensi kerralla, joo, täällä on vielä toi yksi. Joo, toi on toi. Tämä sivu, ei kun niin, toi on toi. Tuolla on lisää. Ehkä mä voisin ton sitten ensi kerralla. Voisin kyllä mennä valmiiksi tonne vähän lähemmäs, vaikka ei toi ollut kovin kaukana. No niin just. Tää oli tämmönen. Mut näkyykö se tuolla? Questeissa. Hoi. Näkyy. En mä tiedä, ensi kerralla ehkä. Jos mä ensi kerralla teen tän. Ja. Tän. Ehkä, jos mä voin tehdä ton. Ja sitten mä kiertelen tuolla metiköissä. Tai niin worldissä. Ehkä voisin jopa kuvitella, että ensi kerralla voisin mennä storia eteenpäin, mutta. Kuusi tehtävää, no on se niinku ihan riittävästi semmoista, mutta kun mä en haluaisi aina joka kerta tehdä näitä tehtäviä, että silloin tällöin voisi tehdä noit Merlinin juttuja ja kaikkea, mitä tuolta ulkoota löytyy, niin. Mutta joo, tämmöistä tällä kertaa ja ensi kertaan, ai niin muuten. Mitäs mulla näyttää pelikello? No, melkein 30 tuntia. Ei nyt ihan, mutta ensi kertaan. Moi moi!